Mun täytyy kertoa sulle jotain. Mitä? Mitä? Kerro nyt. Mä kerron sulle huomenna. Ei ku kerrot nyt. Mä en voi kertoa, kun tässä on tää freeze frame. On mikä? Freeze frame. No mutta et sä voi jättää tuolla roikku, kun nyt kerrot. Mitä sä nyt oikein hyräilit sitä tunnaria siinä, kun nyt kerrot sen jutun? Nyt kerrot, minkä aloitit! No niin, nyt mä voin kertoa sulle. Nyt on huominen. No viimein. Se, mitä mun piti kertoa sulle on, että meidän isä on oikeasti... Älä kerro mitään. Ismo. Ei, Ismo, ei nyt, kun Kalle oli oikeasti kertomassa mulle jotain tärkeetä. Niin, Kalle. Ennen kuin sanot mitään, niin älä sano mitään. Mun on pakko tunnustaa teille jotain. Ja te ette ehkä ikinä voi antaa sitä mulle anteeksi. Mitä? Mitä me ei voida antaa sulle anteeksi? No niin, nyt näet, että kuinka ärsyttävää se on, kun joku jättää jutun kesken. Mun täytyy kertoa teille jotain. Et sä tuu kertoa. Ei ku oikeesti. Kulla, meillä on kaikilla ollut tässä nyt joku juttu, jota me ei olla päästy kertomaan.